No niin, katsotaanpa vähän, että miten pelletti pallaa tämmöisessä risukeittimessä. Tai niinku puukaasukeitin niinku tämä on, että miten pelletti sillä pallaa. Pannaan tämän verran pelletti, en tiedä paljonko tässä nyt on, mutta pannaan kokkeeksi. Tässä nyt ei taida ihan puoleen väliin mennä tämä pellettimäärä tässä risukeittimessä, mutta idea ainakin tulee selväksi. Sitten pikkusen sytytysnestettä tuohon päälle. Ihan pikkusen ruikitaan tanu päällimmäiset, tuosta vähän kastuu. Ja tulet perään, niin siitähän se homma lähtee käymään. Tuossa kun pelletit rupeaa kunnolla palaamaan ja tämä ympärillä tämä kehä tässä lämpiää, niin täältä pitäisi suihkut sitten ruveta tulee. Nämä suihkut tulee täältä reiistä aika mukavasti ja palaaminen on mukavan näköistä. Pellettiä muutenkin palaa aika puhtaasti ja kuumalla tulella. Siinä nyt jonkun aikaa menee ennen kuin se rupeaa kunnolla tuo pelletti tuolla palaamaan ja tämä kehä tässä ympärillä laajenee, niin se rupeaa täältä ottaa ilmaa tuonne tulee ja se rupeaa tavallaan kiertään täältä kaksoispesän kautta sitten täältä rupeaa kiertää tuo tuli ja rupeaa työntyä noista suihkuista, noista reistä. Mitä tuossa YouTubessa aikaisemmin kattonut, niin tämä kyllä pitäisi ihan hyvin pelittää kyllä. Että tässä nyt on tietenkin se etu, että semmoinen etu, että tässä nyt tähän pellettiin, niin tässä nyt ei niinku tarvi risuja nyt tarvi koko ajan olla syöttämässä sitten tänne, että ja pitää sitä tulta sillä lailla yllä, että tämä on niinku tavallaan pikkusen huolettomampaa nyt tämä kokkailu tässä päällä ja ei tarvi koko ajan olla tätä risua tänne työntämässä. Nyt sieltä rupeaa jo ensimmäisiä tuolta reunolta tulemaan noita suihkuja, tulisuihkuja. Tämä tosiaan, tämä ei ole nyt edes pellettiä edes puolessa välissä, niin tämä varmasti palaa semmoinen, tai pitäisi palaa semmoinen ainakin 20 minuuttia. Se on aika tasan tarkkaa puolessa välissä nyt tuota pellettiä tuossa rajassa nyt. Eihän tämmönen kipollinen, jos pannee pussiin ja nakkaa taskuun, niin tuohon nyt jaksaa mettään kyllä kantaa. Mutta toki tämmöiset pikkurisutkin, niin eihän nekään paino, mutta eipä nyt ole tää syöttämisen vaivaa tuossa ja vahtimista sillä lailla. Sitten kummin vaan. Itse on nyt vähän tähän pellettihommaan tykästynyt, kun tämä näin hyvin kerta toimii tässä. Niin. Eikä tämä taja vissiin kuin hirveän kallista katto pelletti olla.
nyt sieltä alkaa näkymään, kun alkaa tulisuikut tuolta reunusta reiistä jo. Tavallaan kierretään, kun tämä pikkusen lämpenee ja alkaa tuo pelletti vaan paremmin pallaa tuossa. Hienoa liekkiä lyö ja tasaisesti kyllä pallaat. Jopa tähän pannulla kokkailuunkin tämä on nyt mukava, tämä pallaa niin tavallaan tasaisesti pitkä aikaa. Että jälleen kerran, jos tässä nyt sitten puulla syötetään, niin se välillä käy tuo liekki matalampana taas nousee ja tavallaan sitä ei hirveästi voi säädellä noilla tikkuilla sitten, jos sitä tavallaan näillä, niin se sitten pallaa. Välillä käy huonona ja välillä, jos se pallaa niin pikkusen tasaisemmin, se ei niin aggressiivisesti pala kuin näillä pikkusella rissulla, mitä nyt sitä syötettäisiin ja poltettaisiin. Ei niin äkäisesti pala ruokakaan pohjaa, mitä näillä sitten työnnettäisiin tuolla. Tämmöisillä mä oon aikaisemmin polttanut ihan tämmöisiä lauvanpalasia, tämmöisiä halkonut näin pieneksi. Ja hyvin toimii näinkin kyllä. Nättiä polttopuuta. Ei oo iso. Nyt pallaa jo kaikista noista reiistä, niin tulee tuli. Se tavallaan kiertää tuolta ja tuolta ampuu tuon tulee. Nyt se pallaa niin kuin se tämän keittimen idea onkin, että rauhallinen hyvä liekki. Ja pallaa tosiaan nyt tuohon puoleen väliin pellettiin niin 20 minuuttia. Tuleen tuijottajat. Hienosti pallaa. Tosi mukavasti. On siinä hyvä nyt pannulla kokkailla ja ruokaa laittaa.
Jep, mutta minäpä annan tämän pöhistä. Ei tämä nyt tästään kumman, että tämä nyt pallaa tässä jonkun aikaa ja sitten sen jälkeen se rupeaa hyytyä. Mutta hyvin pallaa. Kokeilkahan teki pellettiä puukasukeittimeen, niin 5/5 näihin tunnelmiin.